Tramses joulukalenteri top 24 lempari YouTubettajat. 1 YouTubettaja per luukku. Luukku 13 top 12 lempari YouTubettaja. Seuraavana aika monipuolinen. Mennään niin kuin vanhoista ajoista, eli Minecraftista ylöspäin, musiikin tekoon ja hauskempien ja enemmän editoitujen videoiden tekemiseen, jotka on niin kuin yksi Suomen hienoiten editointuja videoita, eli Deata. Miksi mun pitää selittää sen on vaikeasti? Eli Deata. Tiedätte nämä kolme asiaa, miksi katon hänen videoita, minun lempparimi video hänen kanavalta, ja sopiko se kanava sinulle? Miksi mä sönkytän näin paljon artikulaatio? Mä tiedän, mitä tältä kanavalla tapahtuu, mut kattokaa tätä. 3 videoa viikon sisällä, ja sit kattokaa tänne. Tässä on niinku kuukauden tauokin jossain vaiheessa. Mut Deata, niinku todella hyvin editoituja videoita. Ja totta kai pikkukuvatkin aika hienosti editoitu. Ja hauskaa tyyppi, joo. Ja hauskat vitsit, suunnilleen melkein kaikki. Ja vanhoista videoista uusiin videoihin ihan hauskoja ollut kaikki. Ja joo. Ei tässä oikein mitään muuta sanottavaa, miksi mä katsoin sen videon. Hauskaa. Tykkäätkö tästä, sopiiko tämä kanava sulle? Tää on hauska. Ja niin. Mun lempari video en voi sanoa, koska täällä on niin paljon videoita, että mulla ei todellakaan mitään lempari videoa. Ja kaikki on aika hauskoja kyllä. Että en voi sanoa jotain mitä. Mikä olisi niinku lempari video. Kaikki videot on hauskoja. Suurin osa ainakin. En mä nyt ihan kaikki oo kattonut vielä. Semmonen kanava Deata ja nähdään seuraava luku parissa, joka on luku 13. Joo, oli muuten. Eikä nyt Deata on top 16. Lemppari YouTubetta.